Terve! Amppu rulaa taas, moro! 800 tilaajaa. Mä oon tosi kiitollinen jokaisesta teistä. Ja mä oon nyt hokenut tätä jo ihan... Tää on kokenut varmaan jo monen inflaation, mutta... Mä oon tosi otettu ja iloinen jokaisesta tilaajasta. En olisi ikinä uskonut. Ja siitä, miten tää lähti ihan pienestä. Ollaan päästy näin pitkälle. Ja tulee niinku... jatkumaan toivon mukaan vielä. Ja kiitos, että olette tilannut ja jatkatte kattomista. Mä saatte idean niin kuin näiltä NS-isoilta tubaajilta. Soikkuu. Katoin Soikun ja Ed Speaksin. Näitä 10 parasta. Ja mä rupesin miettimään, että on mullakin tullut hyviä kommentteja. Mä toivon, että kommentoikaa. Mä pyrin vastaamaan kaikkiin. Saa lähettää yksereitä. Saa tehdä näin. Mut silloin kun mä aloittelin tätä näin, niin oli tämmönen kaveri, joka tämmönen kuin Mr. Santux 1. Ja hän takertui heti olennaiseen ja laittoi, joo hyvin, mutta toi tukka on ihan paska. Tää oli mun esittelyvideon kommentti. Toiseen videoon hän oli jo sit vähän niinku... Ehkä vähän on jo tullut myötämielisemmäksi mua kohtaan, koska hän tyytyi enää sanomaan, että toi tukka on ihan hirveä. Ja näin. Näillä mentiin. Sitten mentiin niin mä tein tän Elää hetkessä videon. Aika pitkälle Marakatin videon nähtyäni. Niin tämmönen kuin RR0NI1. Elikkä vissiin jonkunnäköinen Roni. Yksi kommentoi, tosta paskaperseestä kyllä huomaa, että hetkessä on eletty. Huomasko? Sitten me tehtiin Aaronin kanssa tää pässinkivesvideo, ja se sai aika mielenkiintoistakin sanaleikittelyä ja suoria kommentteja. Ja Leena Vapaavuori katsoi sit aiheelliseksi kommentoida. Homot, te hiplaatte toiste pallei. Tuommoisen hymiön laittoi. Ja Pete Lollero samasta videosta löysi myös huomautettavaa. Hän sanoi, no hoi vittu joku saatana rastamässää ihan mielissään jotakin kiveksiä. Ime samantien sen kullia saatana. Ei. Mun mielestä siinä ei ollut kyllä kullia, mitä olisi voinut imeä, mutta ihan hyvä pointti. No. Se taisi olla mun kysymyksiä, kun mä tein kysymyksiä ja vastauksia videon, niin vastausosiolla ihan puskista, aivan puskista. Tämmönen kuin DJ Lettu kommentoi seuraavaa. Mä rakastan sua, tuu mun sisaa. Ja yksi niitä harvoja kommentteja, jotka mä oon jättänyt ihan kommentoimatta sinne. Ja täytyy sen nostaa tänne ihan toppeihin, koska se oli niin erikoinen. Miten mä voisin mennä jonkun sisään? Siis sillä lailla, jos ajatellaan, nyt ei oteta sitä seksuaalista kontekstia tähän. Mutta oikeesti, kyllä sen kaveri saa olla aika iso, että jos mä mahun sen sisään. On niitä kyllä varmasti sellaisia, mihin mä mahtuisin sisään, mutta kamaan. Kuka haluaa toisen ihmisen niin kuin sillä lailla? Jos otetaan nyt sillä lailla, ettei oteta sitä seksuaalista kontekstia. No niin. Kotimaisia kommentoi kanssa erittäin hauskasti. Ja mä yritän nyt lavastaa tän. Ja miten tää niinku tarkoittaa. Mä en muista mistä videosta tää oli, mutta tää on... Hymiöillä hyvin paljon leikitelty, että näette tuossa on, mä yritän nyt lavastaa. Munaton. Hymiöt on hauskoja. No on hauska. Mutta sitten ehkä paras kommentti, tai sillä lailla, minkä mä niinku poimin tuolta, vähän niinku rohkaisuksi teille, joilla ei ole vielä tilaa, ja katsokaas tätä, kuunnelkaas tätä. Ja lukekaa tämä, kun laitetaan tonne. Harmaa korva kuukausi sitten kommentoi. Kanavasi tilattu,
Itsekin tuossa about 3 viikkoa sitten aloitin tekee videoita ja on erittäin alkuvaiheessa, että tilaajakin on sen 40 tällä hetkellä. Hymiö, tämmönen hymiö. Itsekin vähän hapusessa, että mitä saa julkaista ja mitä ei. Hienoja videoita kyllä ja hymiö. Ja mä laitan harmaakorvan tuonne alle, käykää tarkistamassa harmaakorvan tämänhetkinen tilaaja. Kanta. Niitä on tullut vähän enemmän kuin 40. Ja onnea sulle harmaa korva ja näin. Seuraava on näistä mun emergensa-videoista. Kun mä tein niitä emergensa-videoita, ketkä on niitä nähnyt, jotka ei ole jaksanut katsoa niitä, niin ei mitään, pitkiä ovat. Iinu Channel kommentoi hienosti ja tää on ollut mun lempikommentti pitkään. Tää on niin huikeeta, että näen tällaisen vaivan, että teet näitä. Ihan huippua. Näen tällaisen vaivan, että teet näitä. Joo, se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Tsemppii vaan, joo. Kiitti, että mä saan tehdä näitä. Ja, Kirjoitusvirheet, ne tekee hienot kommentit. Ja Iinu, älä suutu. Aatu 96. Tää on nyt niinku tullut parhaaksi, koska mä oon tehnyt nyt videoita monta vuotta sillä lailla, että mä en niin hirveän säännöllisesti käynyt kommentoimassa. Ja mun ensimmäinen mä laitan senkin linkin tonne alle, koska siinä on hauska video siinä mielessä, että siinä on Aaron, eli Flashin 2 ihan snarina. Ja sit siinä mun tytär vilahtaa. Ja mikä parasta siinä videossa mun mielestä on mun tyttären nauru ja mun nauru yhdessä. Mut kuitenkin Aatu 96 kävi sitten kommentoimassa mun kommenttiin, vastasin kommenttiin. 5 vuotta sitten laitettu toi kommentti ja nyt vastaat. Hymiö, ei ollenkaan huonosti. Näin. Ja se on paras, koska jes. Mut ei. Mä kiitän. Ja kommentoikaa. Siellä on hyviä kommentteja ollut ja hyviä keskusteluja käyty. Ja mä oon ollut tosissaan iloinen jokaisesta kommentista ja näin. Ei siinä. Tsemppiä. Moo.